niin kuin sopien niin kuin mietitään niitä ratkaisuja. Et mä enemmänkin näkisin sen haasteena, meillä on nyt tulevaisuusvaliokunnassa, jonka puheenjohtaja olen, niin meillä on niin kuin nämä joukkoistamisen hankkeet, että kuinka me voidaan tätä uutta teknologiaa käyttää entistä paremmin siihen, että me saadaan ihmisten osaamista ja arvoja mukaan siihen, kun päätöksentekoa valmistellaan. Että tätä kautta kuin että tavallaan annettaisiin jokaiselle, että sijoita sä nyt sit mihin sä haluat nuo sun eläkerahat ja sitten niin, no se ei välttämättä tietysti tarkoita, no joo, se pärjäät sitten ikäihmisenä, että ei olisi enää sitä tavallaan tämmöistä solidaarisuuden ja tämän tyyppiseen perustuvaa turvaverkkoa. Joo, ja viimeinen pointti, mä lopetan, päästään seuraavat puhujat, niin tämä koulutusjuttu on tosiaan mielenkiintoinen, minkä säkin mainitsit, että jos tuntuu, että se ei hirveän vahvasti korreloi näiden meidän mittainen muuttujen kanssa, niin siinä varmaan on semmoista, mitä ehkä tästä tutkimuksesta voisi toivottavasti johtaa sitten koulutuspolitiikkaan ja yrittää sieltä tuoda tosiaan tehdä sitä sellaiseksi, opettaa sellaisia asioita, että ihmisillä olisi kyky havainnoida tätä, niin kuin Mikko sanoi, valintojen viidakkoa, joka muuttuu päivä monimutkaisemmaksi ja epävarmaksi tietysti. Kyllä mä haluaisin vielä tähän nostaa sen, että kyllähän koululaitos pystyy paljon ja minulla on suuri haave, että me pystyttäisiin rakentamaan vielä parempi koululaitos, maailman paras koululaitos, kouluttaa kaikki maailman lapset ja opettajat. Mutta kyllä myöskin on se, että vakava huoli tänä päivänä on myös se perheiden pärjääminen. Että perheet myös hyvin paljon, että kun tutkitaan, niin ne on niin kuin melkein vuoden vanhana lapsella on jo ne tietyt kognitiiviset taidot, jotka selittävät hänen koulumenestystä, ammatinvalintaa. Ja tämä on nyt siis semmoinen aika iso huoli, mikä pitäisi käydä laajan kansalaiskeskustelun läpi, että minkälainen oikeus on sitten puuttua sinne perheen sisällä tapahtuvaan kasvatustyöhön, että lapsilla olisi mahdollisuus siihen tasa-arvoiseen koulutukseen, jos ne on hyvin varhain tapahtuvat ne tietyt tunnesuhteet, jotka muodostuu. Ja nämä on nyt näiden kasvatustieteilijöiden tuloksia, joita tässä olen lukenut. Suurkiitos sulle. Kiitos. Mä pyydän Timo Hämäläisen. Kiitos. Joo, hei, mä olen Timo Hämäläinen Sitrasta. Jos Päivi puhuu yhteiskunnallisen päättäjän ja politiikan näkökulmasta, niin mä ehkä puhun pääasiassa tutkijan näkökulmasta, koska mä näitä samoja aiheita tutkinut myöskin. Ja on tosi kiva, että tämmöinen raportti on nyt julkaistu, koska hyvinvoinnin näistä aspekteista ei juurikaan Suomessa ole keskusteltu ja minusta on erittäin tervetullutta, että henkinen hyvinvointi ja elämänhallinta niin tulee vahvemmin tapetille ja toivottavasti myöskin niin yhteiskunnan poliittisen keskustelun keskiöön. Ja samalla haluan myöskin onnitella näitäkin ihmisiä siitä, että tämmöinen think tank on perustettu, niitä ei ole Suomessa liikaa ja on tosi hyvä, että tulee lisää ääniä ja lisää näkemyksiä, jotta saadaan niin kuin rikkaampaa keskustelua jatkossa. Mä en kovin paljon tule sanomaan suoraan tästä raportin sisällöstä, koska mä oon suurimmasta osasta niin samaa mieltä ja voitte lukea sieltä raportista itse, mutta mä ajattelin, että mä vähän täydennän tätä raportin puheenvuoroa niin omilla näkemyksillä, koska mun mielestä se on niin olennaista se, että keskustelu elää ja laajenee ja kasvaa. Ja lähtisin liikkeelle siitä, että me tarvitaan Suomessa niin tämän hyvinvointikeskustelun laajentamista. Ja siinä mielessä tämä raportti on niin tullut tosi hyvään aikaan. Nyt meillä on tämmöinen niin perinteinen hyvinvointiparadigma tai keskustelu, joka pyörii pääasiassa materiaalisen hyvinvoinnin ympärillä ja tällaisten puuteongelmien, deprivaatio-ongelmien ympärillä. Ja se on ihan tärkeä keskustelu, sitä pitää jatkaa ja monessa suhteessa niin kehitys menee siltä osin huonompaan suuntaan, tuloerot on kasvussa ja terveyserot on kasvussa ja näin poispäin. Mutta sen oheen me tarvitaan tässä vaurastuneessa ja aiempaa monimutkaisemmassa maailmassa niin enemmän keskustelua henkistä hyvinvoinnista, johon tämä elämänhallintakin liittyy. Ja tältä osin mä itsekin koettanut tätä keskustelua pikkasen laajentaa. Tässä mainittiin jo tämä valintojen viidakko. Se on minusta hirveän tärkeä havainto, jota itse asiassa niin voitte jatkotyössä sitten vielä lähteä niin kuin laajentamaan, koska se oli tuossa raportissa kohtuullisen niin kuin nopeasti sivutettu, mutta nyt sä Mikko avasit kivasti sitä tässä näin. Minusta tämä on tosi tärkeä havainto,
koska suomalainen yhteiskunta on vaurastunut viimeisten vuosikymmenten aikana aika merkittävästi. Vielä 60-luvun alkupuolella Suomi oli köyhä maa, jossa nämä materiaaliset puutteet oli niin kuin tärkein hyvinvointihaaste. Mutta nyt me ollaan monella tapaa vauras ja paljon vapaampi yhteiskunta kuin aikaisemmin. Eli meidän kulttuuri sallii monenlaisia elämänuria ja valintoja. Ja sen lisäksi meitä ympäröi vielä erittäin voimakkaat markkinat, jotka tarjoavat meille erilaisia optioita sen suhteen, miten me voidaan arkeamme elää. Eli vaihtoehdot meidän arjessa on lisääntynyt huomattavasti, mutta meidän kyky tehdä valintoja niiden vaihtoehtojen keskellä ei kuitenkaan ole merkittävästi parantunut. Ja siitä johtuu tämä valintojen viidakko tai valintojen ongelma, mikä meillä tällä hetkellä on. Ja tämä on melkein päinvastainen ongelma siihen aiempaan niukkuuden ongelmaan. Tällä hetkellä meillä on myöskin alemmilla tulotasoilla, niin meillä on tällainen valintojen runsauden ongelma. Ei tarvitse muuta kuin käydä läheisen marketin ja katsoa, mitä kaikkea siellä on tarjolla, niin valikoima on niin aivan erilainen kuin nuoruudessa. Ja kun tähän sitten yhdistetään tähän valinnanvaran kasvuun se, että me eletään tosiaan tällaista huomattavaa yhteiskunnallista murrosta, jossa epävarmuus meidän arjessa on lisääntynyt ja samanaikaisesti sekä talous että yhteiskunta on erikoistunut ja eriytynyt entistä pidemmälle, joka on johtanut siihen, että meidän arjen tällainen monimutkaisuus ja kompleksiteetti on kasvanut. Niin meillä on sellainen pyyhki siinä ratkaistavassa arjessamme, että useimmilla meistä, mä väittäisin, on elämänhallinnan ongelmia, niin kuin tämä raporttikin toteaa. Minäkin olen tutkinut näitä asioita nyt 6-7 vuotta ja olen hyvin tietoinen näistä elämänhallintaan liittyvistä ongelmista ja miettinyt myöskin, että miten niitä voitaisiin ratkaista. Ja mun täytyy myöntää, niin kuin muistaakseni Mikko sanoi, että sullakin on omassa arjessasi elämänhallinnan ongelmia, niin on mullakin. Ja mun jos kenen pitäisi tietää tämä ongelma, tiedostaa se ja myöskin tietää, mitä sille pitäisi tehdä. Mutta ei se vaan meidän onnistu. Jos tämä on tilanne, että tällaiset tutkijat, jotka asian näin hyvin tuntee, ei pysty siihen, niin miten sitten Matti Meikäläinen, joka välttämättä edes asiaa tiedosta, saatinkaan sitten kummemmin pohtinut. Eli tämä on todellinen haaste. Ja me ei tavallaan olla opittu elämään tässä muuttuneessa maailmassa vielä kovin hyvin. Mulla on yksi amerikkalainen psykologian professori tuttu, joka sanoi, että me ollaan tällaisia muukalaisia uudessa maassa. Me ollaan vähän että miten täällä nyt oikein pitäisi elää, eikä oikein tiedetä eikä meillä ole sopivia malleja siihen, että mikä toimisi ja mikä ei toimisi. Ydinongelma ehkä tässä valintojen tekemisessä on se, että meillä on 2 rajallista resurssia. Toinen on aika ja toinen on henkinen kapasiteetti. Eli me yritetään taklata tässä aiempaa monimutkaisemmassa maailmassa niin samalla päävärkillä, kun meillä on ollut vuosituhansia ja sitten meillä on tämä fiksattu aikamäärä. Ja nyt kun meillä on enemmän vaihtoehtoja, niin me sitten koitetaan ahtaa sinne arkemme monenlaisia aktiviteetteja sekä töissä että vapaa-ajalla. Ja usein miettimättä sitä, että mikä se koko elämän aktiviteettien kirjo tai portfolio oikein on ja onko se järkevä ja pystytäänkö me sitä hallitsemaan. Kaikki ne aktiviteetit, mitä me elämäämme otetaan, tai useimmat niistä on varmaan sellaisia, että sinänsä ne on kivoja. Ja jos ei olisi näitä rajoitteita, niin ne olisi ihan jees. Mutta sitten kun me ahdetaan ne kaikki tähän samaan 24 tuntiin ja tähän rajalliseen pääkoppaamme, niin soppa on valmis. Tätä ilmiötä on koittanut tieteellisesti taklata niin sekä kybernetiikan tutkijat että myös sitten kompleksiteetin tutkijat. Ja mun mielestä niin jatkossa, kun te jatkatte työtä, niin teidän kannattaa katsoa sinne suuntaan näiden ratkaisujen osalta. He on käyttänyt sellaista termiä, tai joku heistä on käyttänyt tämmöistä termiä kuin kompleksiteettikuilu, joka meidän arjessa tällä hetkellä vallitsee. Eli juuri tämä mismatchi meidän kykyjen ja sitten tämän maailman vaatimusten välillä. Ja voisi sanoa näin, että tämä maailma kun on tullut epävarmemmaksi ja monimutkaisemmaksi, niin tämä kuilu meidän elämänhallinnan kykyjen ja tämän hallinnan haasteen välillä on vaan kasvanut. Ja heidän tällainen politiikkasuositus on se, että tätä kuilua pitää tietysti kuroa umpeen, jos halutaan paremmin elämää hallita.
Siinä on niin kuin tasan kaksi mahdollisuutta. Joko me pyritään lisäämään meidän omaa kapasiteettia, sitä hallintakapasiteettia, kykyämme, osaamistamme taklata sitä kompleksiteettia, tai sitten me koitetaan jollakin tavalla elämämme yksinkertaistaa ja tehdä sitä hallinnan haasteesta pienemmän. Ja molempia näitä tietysti voidaan yrittää. Ja jos pyysitte näitä politiikkasuosituksia, niin minulla on tässä jonkunlainen listakin. Eli jos lähdetään siitä liikkeelle, että miten tätä arjen hallinnan kapasiteettia niin kuin, ihminen voisi lisätä, niin tässä mainittiin jo tämä koulutusjärjestelmän rooli. Ja todettiin, että teidänkin data viittaa siihen suuntaan, että nykykoulutusjärjestelmä, tai ainakaan se niin kuin, mennyt koulutusjärjestelmä, joka meidän vanhemmat sukupolvet on koulunut, niin ilmeisesti ei kauhean hyvin varustanut meitä vanhempia ihmisiä niin pärjäämään täällä nykyyhteiskunnassa. Eli koulutusjärjestelmää pitäisi uudistaa siihen suuntaan, että tällaisia elämänhallinnan taitoja opetettaisiin enemmän. Nythän meillä on niin kuin kotitaloutta ja meillä on käsitöitä ja meillä on yhteiskuntaoppia, mutta ehkä me tarvittaisiin vielä enemmän arjen elämään liittyviä taitoja. Ja koulutusjärjestelmä varmaan voisi siinä meitä auttaa, tai meidän nuorina. Toinen juttu on se, että tietysti teknologiset apuvälineet auttaa meitä jonkun verran arjessamme, mutta ne voi myöskin olla sitten sitä monimutkaistamassa. Se, että Apple esimerkiksi menestyy niin hyvin markkinoilla, niin johtuu varmaan siitä, että se ei monimutkaista meidän arkea, vaan se on onnistunut sitä helpottamaan, toisin kuin jotkut muut valmistajat. No sitten me voidaan miettiä, mikä on median rooli esimerkiksi meidän arjenhallinnan kyvyn parantamisessa. Mitä pirstaleisempi media, mitä pinnallisempi media, niin todennäköisesti sitä vähemmän se tukee meidän arjenhallintaa. Sen sijaan sellainen media, joka taustottaa maailman muutoksia ja pystyy antamaan meille viitekehyksiä, joilla me tulkitaan maailman menoa, niin se varmasti auttaa meitä arjenhallinnassa. Tässä suhteessa varmaan voisin kuvitella, että julkisesti rahoitetuilla mediayrityksillä on tietty rooli jatkossakin. No sitten tässä raportissa mainittiin nämä hyvät sosiaaliset suhteet, eli me voidaan saada tukea lähimmäisiltämme, kun me pohditaan elämän vaikeita valintoja. Sitten ei pidä unohtaa myöskään niin kuin riittävää lepoa, liikuntaa ja ravintoa. Meidän pitää olla fyysisesti hyvässä kunnossa, jos me halutaan olla henkisesti kyvykkäitä. No sitten jos mennään tälle toiselle puolelle, että miten me voidaan elämäämme sitä elämän kompleksiteettia ja epävarmuutta vähentää, niin nythän on ollut tällaisia trendejä nähtävissä, downsizing, cocooning, sitten nämä tämmöiset ääriliikkeet. Ja monet nykyyhteiskunnan ilmiöt itse asiassa voidaan tulkita siitä näkökulmasta, että ihmiset on hakenut jonkunlaista selkeyttä, yksinkertaisuutta, turvaa elämäänsä. Silloin näkee punainen lappu, kun mä kiihdytän. Että ihmiset on jo reagoineet tähän, mutta me voitaisiin pyrkiä kehittämään esimerkiksi paremmin henkilökohtaisiin tarpeisiin räätälöityjä palveluita, jotka auttaisivat siellä meidän arjessamme. Tämä active nudge-politiikka on tämän tyyppistä. Me voitaisiin rakentaa koherentempia elinympäristöjä, eli ihan fyysiset rakennukset, kaupunkien layoutit ynnä muut voisivat olla niinku selkeämpiä arjen liikkumiselle esimerkiksi. Luonto on äärimmäisen hyvä ja tämmöinen voimaannuttava elementti, eli luontoa pitäisi olla ihmisillä lähellä, koska se auttaa palauttamaan henkisesti ja tuo sitä henkistä kapasiteettia lisää. Ja sitten organisaatiot tulisi olla mahdollisimman selkeitä ja myöskin sillä tavalla tarjota tällaista joustavuutta sinne arkeen, ettei tule turkia rajoitteita. Nyt sitten ihan loppuun vielä niin pari tällaista teemaa, puolikriittistä tai sanotaan näin, jota voitte niin jatkossa miettiä. Te korostitte tässä elämänhallinnan määritelmässä sitä, että ihmisten pitää pystyä asettamaan tavoitteita, niitä pitää saavuttaa ja sitten vielä mielellään mitata, jos pystytte niitä mittareita jatkossa kehittämään. Tämä on varmaan näin, mutta siinä on vähän sellainen niin kuin suunnittelumallin maku tällaisessa elämänhallinnan määrittelyssä. Ja meidän miettimään sitä, että jos me ollaan tämmöisessä
kompleksissa epävarmassa yhteiskunnassa tämmöiset suunnittelumallit ei enää toimi kauhean hyvin. Se me tiedetään niin kuin sekä yksityisen että julkisen puolen organisaatioista ja myöskin meidän oman elämän suunnittelun vaikeudesta. Ja jäin miettimään sitä, että pitäisikö teidän jatkossa miettiä tätä resilienssipuolta enemmän ja sitä, että pitäisikö suunniteltaisiin vähemmän, mutta pyrittäisiin auttamaan ihmisiä hankkimaan sellaisia kyvykkyyksiä, joilla ne pärjää, tapahtuu mitä tahansa. Ja esimerkiksi tämä nyt koulujärjestelmän implikaatio on se, että pitäisi olla laajempia osaamisia kuin jotain kapeita kuiluja. Mutta tämmöinen niin enempi sinne ehkä niin tämmöisen iskun kestävyyden ja resilienssin puolelle meneminen niin olisi ehkä järkevää tulevaisuudessa. Semmoinen pitkän aikavälin suunnittelu elämässä ei voi helppoa enää. Ja sitten viimeinen pointti ehkä siihen, että kun te olette korostaneet tätä elämänhallintaa, mikä on tärkeä juttu henkisen hyvinvoinnin kannalta, niin sen ohella sitten niin jatkossa varmaan kannattaa miettiä sitä elämän merkityksellisyyttä, jota te otitte kyllä raportissa esiin, ja sitten tällaisia niin kuin Maslowin näitä ylempiä tarpeita, jotka on tällaisia yhteisöllisiä ja sosiaalisia. Eli että se henkisen hyvinvoinnin kuva olisi riittävän laaja, että se ei ole pelkästään elämänhallintaa, siellä on muitakin aspekteja, ja että saataisiin niin se koko paletti näkyä. Kiitos. Joo, tosi hyvä toi politiikkasuosituslista ja tyylikkäästi jaoteltu. Tuossa olisi kyllä jälkikäteen voisi mennä ajasta taaksepäin. Mekin oltaisiin luku voitu